No niin, tervepä terve taas kaikille, ja nyt on teidän tämä ikuinen odotusohje, eli nyt ollaan siis takaisin täällä Tropicraftissa. No enkä me nyt tätä lopettaisi, elkä nyt niin tyhmiä ole. Anteeksi, ei ollut tarkoitus sanoa teitä tyhmiksi. Ettekä te olekaan tyhmiä, anteeksi vielä kerran. No mutta kuitenkin, tässä jaksossa, monen nyt teistä on sanonut teille, tai niinku minulle aika monta vinkkiä siitä, että mitä pitää tehdä. Ensimmäinen oli se arkku, minkä minä jo unohin sinne spawnille, ja tällä hetkellä minulla ei ole hajuaka, missä se myös spawni on, mutta sitä ennen kuitenkin minä ajattelin, että jos me käytäisiin vielä pikkusen syvemmälle kaivamassa. Pitää poistaa nämäkin paljon tästä. Ja minä en ole vielä siis ihan täysin terve, mutta minä olen nyt sen verran terve, että minä pystyn kuitenkin niinku tekemään jo videoita. Et yskä on niinku tälleensä vielä ja on vähän tämmöisiä muitakin ehkä että nuhaa. No, kenelläpä nyt tällä hetkellä ei olisi nuhaa. Jos me löytää. Niin tämän takia me varmaan lopetettiinkin tuo etsintä, niin. Mitäs tämä on? Tavurikko on ihan kiveä, okei. Okay. Aha. Eudialyte? En ole varmaan lausunko oikein. Eudialyte? No kuitenkin joku semmonen eudialyte tai joku semmonen. Osaiskohan se tämä kertoo niinku tästä yhtä? No niin, joo, okei. Okay. Bamboo. Miksi täältä? Utilite, noni. This pinkish colorful crystal can be found when you mine utilite ore, which is found underground in the Tropicraft realm. It is great material for tools. Okei. Okay. Näyttää ainakin ihan tämmöseltä mielenkiintoiselta. Mikä tää on? Utilite shovel. No aika iso lapio on kyllä verrattuna näihin muihin. Okei, okay. Elikkä tää on niinku tavallaan, mitenkä tää nyt, ota nyt tulee taas pikkuinen yskäsy. Anteeksi. Mutta hakattapas nyt tämä tästä. Tätä onkin paljon. Onks tuo? Ei, se olikin vielä judolaittia, ei ollut hiiltä. Okei, okay, eli nyt ainakin tiedätte, että täälläkin on näitä tämmösiä erilaisia oreja, mistä voidaan sitten tehdä kaikenlaista tämmösiä siistiä tavaroita. Nää voitais oikeastaan pistää tällä tuo tukkoon. Tuohon kautta vielä tuosta. Toivottavasti ne löytyis hiiltä tässä, että voitais täällä lisää vähän noita tortseja. Me hakkaan tätä vielä pikkusen tänne päin. Mutta me vähän veikkaan, että täältä ei tule löytymään mitään. Ollaanko me millä kerroksella? 30. Ja lisää jyrlaittia. Mä hakataan nyt saman tien bedrockia asti, että vaikka tänne nyt spawnas jotakin vihollisia, niin ei sen sinänsä kovin paljon haittaa. Ja no, ellei sitten hakku rikkonut. Meillä on tuo puinen hakku, mutta en minä sitä käyttää. Pystyykö tätä muuten rikkomaan täällä? Pystyy. No tää on ainakin kätevää. Siis niinku todella kätevää. Ja nyt näitä videoita siis alkaa niinku tulemaan tälleen ihan taas normaalia tahtia, että yritän saada semmonen. Meittää tämä! Hetkinen, pystyykö tämänkin? Nyt en ota kyllä riskiä. En tiedä, mutta tuo vaikuttaa aika lailla siistiltä. Ja siinä on rauttaa. Okei. Tämähän on ihan mielenkiintoista. Okei, mutta mennään tänne ylös. Tehdään semmosia perustarvikkeita täällä nyt muutama. On niin paljon opittavaa, että pystyykö bambuja polttamaan. Me vähän veikkaan, että pystyy. Ja sitten monet on nyt kehottanut, että mie tekisin se talo sinne isoon puuhun. Mutta niin, no katsotaan nyt, että saattaahan se tulevaisuudessa onnistuakin. Onks täällä jo talo jo aamu, okei. Okay. Wow, oliko tää tässä viime kerralla? En tiedä, mutta tuollakin on aika lailla tämmönen isompi puu. Lähettäväs nyt ehtimään niinku sitä spawnia. Tuo on vissin se ihan se jättiläismäinen puu. Me pitää nyt jollakin tavalla merkata, että missä me ollaan. Ja niin paljon tämmösiä värikkäitä kasveja. Onks tää joo, huomaa, että täällä niinku tuulee pikkusen, koska kun hyppää, niin sille liikkuu, että aika kovaa pitää olla kyllä tuulen. Mä nyt yritän muistella sitä, että mistä me tultiin oikein tänne paikkaan. Niin me tultiin tuon metsä yli, joten mä kai se on nyt seurata. Wow! Onks tuolla, no siellä oli siellä jyrlaitti ja tuolla ei näytä oleva oikein mitään. Onks tuo se erikoinen kallio, mikä me löydettiin, koska jos tuo on se, niin se
Okei, joo, eli tuossa on se palmu, mikä me hakattiin, että me ollaan niinku aika lailla lähellä tätä kyllä. Ja te sitten samalla sanoitte, että tää on ihan turvallista mennä hakemaan sitä tuolta kylästä niinku ne kalat ja ne muut. Okei, jaha, täälläpä tämä onkin jo. Tämä meidän kiva pikkuinen poreallas. Mitäs kaikkea täällä arkussa niinku on? No kiitoksia tyhjästä. Okei, mutta mennään nyt ekana tänne kalastajakylään tai mikä tämä nyt ikinä onkaan ja käydään täältä vähän keräämässä tuota kalaa. Pystytkö näitä kookospähkinöitä muuten syömään? No, eipä tietenkään pysty. Kun täällä ei oo vaan mitään, kun me voisin ihan helposti kuvitella, että täällä olisi piraajoita. Ja ne ei oo mitään ystävällistä porukkaa, että en oikein toivo, että niitä olisi, mutta näilläkin on tämmösiä. Tää nämä nyt ikinä onkaan tämmöset pitkät. No, nyt tulee taas yskäsy. Ei. Anteeksi. Mutta niin, minkä tämä kaimi? Aloha. Ole. Okei. Okay. Mikä hitto tuo on? Onko sulla joku tyypin DNA-käyrä tuossa sun kädessä? No ei sitten, herra Stoneface. Nämä vissin saa nyt ottaa, mutta jos tän alkaa tapaamaan minun, niin mie syytän teitä. Älä tapa! No okei, se ainakin vaihtoi jotakin tuota tavaraa, että toivottavasti tuo nyt ei oo mikään paikallinen semmonen. Siis, onks tää niinku joku... No jaa, en viti tietää. No ainakin Seared Marlingia ja no kalaa nyt on ainakin todella paljon. That will be good. Kuvattavaa nyt minnuu kalasta. Me voisi oikeastaan lähteä vähän niinku tutkimaan näitä erilaisia paikkoja, että onko tällä. No, tuossa on se iso puu. Jaha, tää on tää Geahi. Ja onks tuo apina? Vai mikä maraka? Ja hetki on täällä. Ja lehmiä. Mikä hei? So many things to learn. Okei, no tää on nyt ihan selvästi, tää on. Okei, niin siellä on korkeerotko, sinne en suosittele. Siis, ja no häntäkin heiluu niinku tuolla tavalla. Onks tää niinku, onks tää ananas? Pineapple onhan se. Wow, mitä? Nää on näitä pääsiäissaaren päitä. Pystytkö? Oi, Okei, pikkusen pelottaa, mutta minkä takia näitä yhtä, siis... Tää nyt jotakin damagea meu. Oi saakeli! Siis, hetkonen, no, voi vittu. Hups, okei, nyt sinä alat sitten tekemään damagea. Okei, jos siis vihastuttaa niinku nämä pääsiäissaaren tyypit, niin ei voi oikein muutenkaan mennä hyvin, se seuraa mua, mitenkä pitkään se vielä menee. Tänne et varmaan pääse. Jos se perhänät on kukkula yli vielä tulle. No sitähän minäkin, herra jumala. Siis enää minä edes tehnyt sille mitään. Onko se vielä siellä? Mä ajattelin, nyt alkaa pelottamaan. Okei, eli siis älä luota nuihin tyyppeihin. Mä mennään nopeasti vähän tarkistamaan tänne. Onhan tuo aika iso on puu. Onks tuo niinku jotakin? Mä en tiedä, vois ehkä kahtoa, että onks tää puu niinku sillä tavalla onto, että pystyykö tänne sisälle niinku jotenkin rakentamaan. Oi, mitä? Tuolla taas, hetkonen, nähä ampuu jotakin saatanan nuolia. Olen nyt pikkusen hetken hiljaisel. Teen itelleni miekan. No nuo ei oo ainakaan niinku semmosia ystävällistä. Oi vittu, pitää syödä. Aina kannattaa syödä raakaa kalaa, jep. Ei mitään terveysriskejä eikä mitään muillakaan. Okei, mutta laskettahan tää workbench nyt tähän. Mulla on tätä Yulilightia on tuolla ihan mukavasti, niin meillä on siitä tehdä oikeastaan
hakun. Nyt ihan varmuuden vuoksi mietin pariin näitä miekkoja. Mie en sitten yhtään tiedä, onko nää niinku mitenkään voimakkaita nää miekat ja muut. Tää on muuta, no lapio, joka on aika perhanan iso. Enköhän mie nyt oo aika lailla... Tää no tehdään nyt vielä kirves, että päästään tonne nopeammin, koska tän pitää olla nopeampi kuin puukirveksen. Mitenköhän se vasta niinku tuossa vaiheessa alkoi tekemään damagea? Halloo? Onks siellä joku? Uits, se on siellä puun takana, katoa perhana. Okei. Okay. Hiivittän tälle. Mikä hitto se on? Anteeksi. Halloo, onks se? Halloo, terve. Hyökkäys! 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 Älä saatana vaan pakene. No niin, take that you. Oh. Ashen mask. Pystytkö tää niinku pistämään? Näkökenttä kyllä sumenee. Toimikohan tähän se yksi glitchi? Jep, toimii. Tää ei pidä minun ystävällisenä. Oi, mitä hitto? Käänny nyt saakeli. Nämä tyypit tuli appu. Hei, kiitos. You know what? You are amazing, dude. Hei, mennäänkö hänet... Oletsä... No, mene nyt sinne sisään. Jee. Yeah. Okei, okay, jee. Yeah. Kai shia kumo akamu ja... Aloha, no... Perhana, tää on ihan loistavia ja sällejä. Jep, terve. Se on mahtava tyyppi. Mie pitää... Ui, no tuu... Okei, okay, hei, hoida se nää tyypit. Mie käyn hoitelemassa täältä... Koska... Ui, suokele! Oi, vitja, nähän tulee joukolla päälle. Hei, tää on epistä. Tää on epistä. Kuole. Mistä näitä tippuu näin paljon? Ja nyt sinä kuolet. Kirves. Eiku, hakku. Rikkonut nopeammin. Okei, elikäs... No minä... Eli tässä on vielä joitakin kerroksia, joten... No miekka esille. Ja... Hatsa! Okei, täällä ei ollut mitään. No niin, tässä jaksossa ainakin päästään nyt tutustumaan näihin... Kait alkuasukkaisiin. Jahan täällä on näitä lisää. Venatkaa, että minä pääsen tänne ylös. Okei. Ei. Okei, älkää välittäkö minusta. Okei. Nyt me voin keskittyä tähän teidän tappamiseen. Take that, you stupid asshole. Nää ei oo sinänsä kovin vaikeita, kun nää... Mitä nää ei edes tee, mulla on mitään damagea? Milläs ihmeen genoa mie pääsen tästä näin? Onks täällä mitta? Okei. Okay. Melkein putosin siitä. No tää on ainakin ihan mielenkiintoinen. Nyt voi ottaa ehkä tämänkin pois. Erikoisen näköinen kyllä toimin tyyppi. No mutta kuitenkin nytten, onko tää vähän niinku tämmönen Legend of Zelda momentti, kunhan nytten mä tipahan alas. Wow! Katos Cooked Frog Leg kokospähkinä pommeja. Musiikkilevy. Oh, I'm definitely keeping this. Mie aion kyllä ihan sataa varmasti aion kyllä muuttaa tänne. Se varmaan ehkä tapahtuu ensi jaksossa, mutta tää on mahtava paikka. Minä pidän. Ja nyt alkaa lakittamaan, tää vissiin tää puu on niin iso. So large entity. Mutta okei, okay, eli nyt olemme oppineet, että kyläläiset ovat mahtavia. Ja ne tervehti minua koko ajan. Ja ne auttaa minua tappelemaan näitä, mitä ikinä nyt onkaan, jonkin sortin alkuasukkaita.
Kertoisikohan tää muuten tää Encyclopedia Tropicanaista jotakin? Ashen mask. Okei. Okay. These masks are the source of an Ashen's identity. Okei, okay, makes sense. Without a mask, an Ashen is naked. Okei. Okay. Fearful and cowardly while with one, they are perhaps the most aggressive hunters in the tropics. No ei nyt oikeesta. Meillä on tätä nyt mietin, että onks mulla jotkut niinku single player commandsit päällä, että onks mulla niinku joku health normal. Health 20. Siis mitä tää niinku oikeastaan insta, oliko se instakilla? Ei mulla ole, kun emme ole itekään asentanut tähän mitään ihmeen single player commandsia. Okei, mutta niin, nythän ne alkaa ne yölliset. Sinä perhana siellä. Nyt tuo saa kyllä turppa. Me oletan, että koska nää on niinku tavallaan kiveä, niin näitä ei oikein miekalla sinänsä pysty voittamaan. Okei. Siehän sä olit se, joka hyökkäsit minun kimppuun. No haista paska! Yip. Oi, vittu, sehän tekee paljon damagea. Ei, sinä et minnusa. No älä sitten jätä mitta. Ne voisi oikeastaan tappaa tässä pari lehmää. Sori nyt kaikille eläinten ystäville. Mutta mie todellakin tarvitsen ruokaa. Okei, hetken, sais... Pineapple cubes. No en syytä. Mutta tuohon puuhun me todellakin kyllä aiomme muuttaa, mutta se tapahtuu varmaan kolmannessa jaksossa. Ja oi, nämäkin taistelee näitä vastaan. Vaikka te olette mahtavia tyyppejä. I love you guys! Okei, eli se mun niinku tilapäinen hökkeli on tuolla. Kuinka paljon näitä tyyppejä muuta on? Eli Akamu, Kaimi, Akamu ja... Ne on varmaan veljeksiä ja... Kiahi! Oi, Kiahi tarvii... No... Ei näköjään, nää on kyllä aikamoisia kovis tyyppejä nää tyypit. Jep, teki todella paljon järkeä tuolla osa. Aham. Mut pakko myöntää, että nää on kyllä mahtavia tyyppejä ja... Siis mahtava modi ihan niinku kerrakseen. Tuo edelleenkin niinku tommonen aika omituinen rakennelma tuolla, mutta... Siitäpä nyt ei oikein... Jaha! No ei se saa minun kiinni. Miks tää nyt lag... Ai anteeksi. No jotenkin niinku ärsyttävä, mutta... Okei, eli sitten me saan kanssa vinkkejä, että nää skeletonit ei pysty ampumaan, niillä on vaan niinku jotkut tommoset keihät. Jaha, siellä on niinku joku... No, mikähän ei me... Annako ja reivit varmaan päällä, ja... Tänne minun tallo, että sitten tulee. Okei, joo. Ja nyt me on saanut aika monta... Tänne niin, ne oli oikeastaan siinä toisessa. Toisessa niin single player, mutta minä aion tässäkin nyt tehdä kyllä tommosen chestin. Että mä oon tyhjentää näitä kamoja jonnekin. Ai niin, minkä takia minä oon ottanut niitä alkuchestiä mukaan. Stupid bee! Annaista tulee ihan tämmösen normaaleja wooden plankseja, no tää on ainakin hyvä. Näin, ja... Dirty pois. Noin. Ja vielä yhdet tämmöset. Okei, eli nyt on siis me ollaan näköjään valloitettu nuitten, no en tiedä, siellä on aika paljon niitä alkuasukkaita, että onko se niinku niitten kotipuu? En niinku, en yhtään ihmettelis, jos se vaikka ois ainakaan hämistä täällä mun talon katolla. Jäämin glitchi siinä tuli. Me vähän veikkaa, että tuonne on saattanut spawnata jotakin, mutta... Ei välttämättä. Pahoittelen näistä portaista edelleen. Ja mistä ihmeestä me saa rotten flashia? Muistako kukkan, koska mie en muista. Mutta nytten tämän yhden jutun merkitys, että... Oho, mitäs se tipautti? Sirkon kristalleja. Näitä on aika paljon. Onneksi meillä on Encyclopedia Tropica made by... Oliko se...
No joku Winthorpe tai joku semmonen. Nigel Winthorpe. Okei, mutta mikä se nyt oli? Ei. Zircon. This mystical red crystal can be mined from zircon ores, you don't say, which are found deep underground in the tropical realm. Pystytkö nää zircon pikaakseen? Okei. Mahtavaa. Eli näistäkin voi tehdä vaan tämmösiä työkaluja. No mie vähän veikkaa, että nää on kuitenkin niinku semmosia voimakkaampia kuin tuo Eudolite tai mikä ikinä nyt onkaan. Mutta niin, tämmönen mahtava päivä kautta jakso ollaan nyt saatu tälle valmiiksi, että huomattiin, että jotkut on mulkkuja ja jotkut ei, ja jotakin omituista damagen teko jutusta, en oo varma. Ei mulla tää kyllä millään ihme peaceful, normal. No jaa, en valita. Jaha, siellä on näköjään yksi tyyppi, sinä heti mun oven ulkopuolella. Nämä on nää tämmöset tavarat, mitä minä en tarvitse. Ja arvokkaammat tavarat, minä olen pistänyt ne tuonne. Aika monta näitä Ashenin maskeja. Zircon kristallit sinne ehdottomasti. Ja eiköhän tämänkertainen jakso olla sitten päätöksessä, että jos haluatte nähdä vielä lisää tätä Tropicraftia, mitä minä ainakin haluan pelata, koska tämä on mahtava modi, niin jättäkää kommentteja sinne videon kommenttiosioon sinne videon alapuolelle. Ja jos piditte videosta, voitte painaa tykkänappia. Ja jos oikein paljon piditte minun videostani, niin voitte lisätä sen suosikkeihinne. Kaikki on vapaaehtoista. Mutta niin, minä olen Mr. Jallu ja me näemme seuraavalla kerralla Amnesian merkeissä, joten heipä hei!